toivottavasti tätä ei sensuroita. Nyt tulee eturipaa. Tulee Yes. Vähän lentää. Yes, pääsin ekan leveli. Enää jää moottoriasta ai haremmin. Yes. Oi harmi. Oh, ammu. Mitä? Ei oo ees lentänyt kunnolla verta, voi perkele. Voi vettu. Helvetteli varmaan kukkahattu täältä taas vähän sensuri. Mikäs tää? Alibi, oi harmi. Sukaan tässä pitää vielä. Olis nyt ees jotain hyvää, että tää on kyllä tylsä. Jaha. Taposta lusiva karkasi, ryösti ja tappoi. Vähän aitoa. Jes, jes. Kiitos. Oi voi kiitos. Vielä muutama nimi, niin saamme vähennettyä televisio väkivalta. Kiitos, tämä on kyllä karkas adressi. Kiitos, voi voi. Yes. Hei, hei. Tää on siellä. Ihan rento lehti. Tänään nyt sitten on. Päivä! Mun nimi on Hillevi Mielikäinen. Kritiikkipalvelusta, että mistä sitten nimellä tähän adressiin, niin vaan muutama nimi vielä, niin televisioväkivaltaa saadaan vähän vähennettyä. Ja mitä? Siis oli... Käy pääskiin siellä. Ole nyt hiljaa. Tää on vähän terävää. Ei. Kyllä mä en tottele, mä en näy. Aua. Hau. Hau. Oi. Oh.
filmi, perkele. Ah!